Joskus se tehtävä on puhas mahdottomuus. Siis nämä kouluampumistapaukset, mitä esimerkiksi Suomessa oli, ne oli äärettömän henkisesti niin kuin raskaita sen takia, koska tajus, että ei ollut mitään realistista saumaa tehdä interventiota ja pelastaa niitä lapsia. Niin jo sen tajuaminen niin, että sä et ehdi vaan ikinä sinne tai että sä et ehdi paikalle, et ehtinyt ensimmäisellä kerralla, etkä toisella kerralla. Niin sä meinat, että kun tulee puhelu ekaa kertaa autoon, niin tajuaa sen. Ensimmäinen hälytys, niin tajuaa jo, että todennäköisesti kaikki on jo tapahtunut. Jep. Se on henkisesti tavallaan yllättävän raskas taakka, vaikka tajuaa, että hyväksy se, mikä pitää hyväksyä. Niinhän meidän pitää hyväksyä, mutta eläpä se todeksi. Jos sä elämäsi vaan harjoittelet sitä, että sinun tehtävä on mennä väliin.